rakkaat ystävät, itsensä rikkovat koneet, mitäs ne on? Ne on sellaisia, joissa on joku mikropiiri, ja kun se tietty tuntimäärä tulee täyteen, niin se kone rikkoo itse itsensä. Ja ihmettelen, miksi EU ei ole tähän puuttunut millään lailla, miksei vihreät tee yhtään mitään, vaikka nyt puhuu ympäristöstä. Ei ne ole saanut yhtään mitään aikaiseksi. Huudetaan vaan sitä vihreyttä ja ilmaston lämpenemistä, mutta kiinnittäisivät asiaan johonkin järkevään hommaan. Esimerkiksi siihen, että laitteet kestäisivät kauemmin. Nimittäin tämä kuormittaa ympäristöä ja tuo jätettä, jos laitteet hajoavat ennen aikojaan. Ja tämä on kansainvälinen kauppa ja nämä isot valmistajat on keskenään sopineet tällaisen käytännön, että tulostin hajoaa sen 15 000 tunnin jälkeen, se menee rikki. Ja tämä ei ole mikään uusi asia, tämä tuotteiden itsensä rikkominen. Jo hehkulamput olivat aikoinaan sellaisia, että niistä päätettiin tehdä sellainen hiljainen kansainvälinen sopimus, että se menee sen rikki, sit kun se tulee sen 15 000 tuntia, niin sen jälkeen se pamahtaa rikki, vaikka se voisi yhtä hyvin kestää 10 000 tuntia. Mutta tämä ei ole siis uusi asia tämä, että se ennen aikoja niin kuin hajoaa, eipä muuta.